No niin, morjesta vaan. Keskiviikkoaamu ja tässä tämän Jyrsimin kanssa, kun ei ole kesän jälkeen tempastu tätä käyntiä ollenkaan, niin kokeilin tämän kanssa taistella. Pitää käyttää tuo tulppa ja pistää pikkusen penssaa korkin reiästä sinne. On muutenkin ollut vähän semmonen haastava temppokäynti, kun siitä on tuo sammutinjohto on irti. Sitten kun tuolla on vetokehän sisällä niin kuulat vähän huonosti, niin se välillä ei ota tuon narukontaktia, mutta en ole viittinyt ruveta tämän kanssa se enempää taistelemaan, kun tämä minulta jouttaa pois, kun mulla ei ole käyttöä tälle, niin kokkelin tämän sarhata syssän käy. Otin tuon ilman puhisteen kotelo, otin irti tuosta ja semmonen on siinä. Eipä muuta kuin sommoro.